olen Antti Korhonen, palomestari. Toimin ykkösvuorossa Neulamäen paloasemalla päivystävänä palomestarina ja tässä virassani on toiminut nyt noin 10 vuotta. Ihan alkujaan ensimmäisen kerran tähän Neulamäen paloasemalle tulin harjoitteluun, oli silloin 85 kevättä, oli tämmöinen lääkintävahtimestarikurssilla olin ja silloin oli 3 viikon harjoittelu ja silloin niin kun tykästyin tähän työhön. Ja 85 sitten kun kurssi loppui, 85 keväällä kesäkuun alussa, niin tuli ensimmäisen kerran töihin. Sitten kävin pelastaja- tai palomieskurssihan se siinä vaiheessa oli ja 5.1.87 siitä lähtien on ollut täällä töissä sitten yhtäjaksoisesti. Eli siitä rupeaa olemaan jo aikaa kohta 40 vuotta. On yli 60 vuotta ikää tässä ja nähnyt tämän alan kehittymisen ja muuta ja eläkeiän nousun ja tällä tavalla, mikä vaikuttaa todella paljon tähän koko alaan. Se on johtanut siihen, että hyvin nuorena ruvetaan puhumaan henkilöille niin kuin urapoluista. Että niin kuin itsekin jo silloin 50-vuotiaana ruiskumestarina ajattelin, että minun silloin ideologia on aina ollut johtajuudessa, että minä olen aina etunenässä menossa ja siinä esimerkillä niin mä näin, että minä en ruiskumestarina pysty siinä ensimmäisen sammutusyksikön esimiehenä eläkeikään asti, vaan se ajoi minut niin kuin uusiin tehtäviin ja omaan urapolkuun. Joo, eli se on se Timo Soininen ja tällä hetkellä olen turvallisuuspalveluissa hommissa. Eli nyt kun siirryttiin 2023 hyvinvointialueelle, eli tuli tämä uudistus, niin tavallaan tällä hetkellä koulutan pääasiassa Pohjois-Savon hyvinvointialueen henkilökuntaa nimenomaan tämmöisissä paloturvallisuusasioissa ja hätäensiavussa. Eli ihan konkreettisesti käyn tuolla eri yksiköissä opettamassa niin kuin poistumisturvallisuutta, hätäensiapua. Et mitä ne ihmiset tekee, kun oikeasti se onnettomuus tapahtuu siellä, koska ne on hyvin harvinaisia siellä, niin niiden pitäisi osata toimia. Ainakin hälyttää sitä apua ensiksi. Mutta niin, se oma niin kuin ajatus oli, että pääsisi välillä tekemään ihan normaalia päivätyötä ja tämä mahdollisti sen. Ja toki tästä omasta kokemuksesta tuolta ensihoidosta ja pelastuspuolelta on äärettömän paljon tässä uudessa tehtävässä niin kuin apua ja se antaa oikeastaan niin kuin semmoista merkitystä siihen, kun puhuu tuolla, että mitä sitten kun on itse nähnyt niitä onnettomuuksia, niin toki se antaa tässä semmoista vakuuttavuutta tähän hommaan. Itsellä kuuluu myös työnkuvaan tämä meidän some, eli tavallaan turvallisuusviestinnän yksi osuus on aika tärkeä tämä somepuoli. Ja heidän kanssa tehdään semmoisia kuin tipin tietoiskut muun muassa. Eli niissä tämmöistä yleistä turvallisuusviestintää. Esimerkiksi nyt tehtiin video liukkaudesta, eli kun ihmiset kaatuilee, tulee paljon murtumia, ne maksaa meidän yhteiskunnalle, niin tavallaan se meidän vaikuttavuus tulee siinä, että me tehdään näitä tietoiskuja, jolla tavalla me pyritään ehkäisemään onnettomuuksia, tapaturmia muun muassa. Eli sitä kautta tulee sen somen tärkeys. Ja se on kyllä tosi tärkeä, itse koen sen, että se on ihan mulle ominta juttua myös. Urapolkua niin kun pyritään kehittämään työnantajanakin tänä päivänä, että henkilöt, ketkä niin kun ikääntyy ja kun on kuntovaatimuksia ja muuta sitten, että pystyttäisiin sitä hyödyntämään sitä kokemusta näissä jutuissa. Että meillähän työ jakautuu tavallaan kahteen osaan, kahteen erilaiseen. Meillä on se operatiivinen työ ja sitten on tämä asemapalvelus. Ja meillä on henkilöstöä koulutetaan eri tehtäviin aina sen mukaan. Me tarvitaan operatiivisessa
työssä erilaista osaamista. Meillä on vesisukeltajia, meillä on veneenkuljettajia, korkealla työskentely niin kuin osaajia ja sitten raskaiden ajoneuvoja, ajaa koura-autoa ja puomia. Ja sitten toinen on tämä asemapalvelus. Täällä taas kans miehet erikoistuu sitten erilaisiin osaamisalueisiin. On palotarkastusta, on paineilmahuoltoa, korkealla työskentelyvälineiden testaamista ja kaikkea muuta, että mihinkä tarvii sitten aina erilaisia kursseja käydä. Ja siinä tulee se kokemus. Toivotaan aina, että sitä pystyttäisiin sitä siinä urasuunnittelussa sitten, kun hän ikääntyy ja muuta, niin hyödyntämään sitä. Pelastajan hälytysilmoitus pelastus Pohjois-Savo. me pitää lähteä. Työhän ei ole muuttunut oikeastaan mihinkään. Tuli on ollut vuosituhannet samanlaiset, samat elementit. Se on aivan samat mitä silloin, tuli on samanlainen tänä päivänä. Liikenneonnettomuudet on samanlaisia, mitä autotyypit on vähän muuttunut. Siellä sitä kehitystä tapahtuu. Ajatellaan näitä sillä tavalla, mitä tässä on niin kuin uran aikaan käy näitä juttuja, niin siinä on se kokemus sitten. Ja sitä kokemusta meidän pitää pystyä hyödyntämään. Kyllähän siinä sitten jossakin vaiheessa on, että henkilöt, mikä on rikkautta, että henkilöt vähän erikoistuu erilaisiin asioihin, minkä heidän niin kuin mieltymykset on sitten aina.